sinä johdat. Niin. Sä pystyt tekemään pystystä ja mä kohta siitä pystyn. Sattu vähän käteen, sattu. Käsi on kipeä kaverilla siellä. Katastrofi! Mafia! Lonto on mulle iso mahdollisuus ja paikka näyttää vielä kerran, että mä osaan painia. Mutta tossa on se fakta tällä hetkellä, missä me niinku mennään. Siinä on meidän olympiapaikat Atlantasta Pekingiin, niin trendi on kyllä aika murhaava. Ja tiedän, että jokainen haluaa siellä sen olympiapaikan ja haluaa menestyä siellä. Mutta siitä mä oon vähän pettynyt, että kukaan ei ole vielä sanonut, että vittu, mä haluan olla se maailman paras. Mä haluan sen olympiavoiton haluan sieltä. Jos se vielä on näidenkin olympialaisten jälkeen laskeva trendi, niin siellä ei ole yhtäkään painia siellä Lontoossa, mutta itsehän mä kyllä oon siellä. Tasan puolen vuoden päästä pitää olla raakan kovassa kunnossa, jos haluaa Lontoossa painia. Ja joka päivä, kun katsoo kalenteria ja katsoo, taas on päivä vähemmän ja elää sitä urheilijaunelmaa. Mitä paskaa saattamaan? Jää vielä aikaa! Työtä tehtävänä tuolla matolla, sinne täytyy liimautua, ei saa lähteä nyt! Tehdään olympiarenkaita.